tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me maistellaan... Morjesta kaikki, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on joulukuun 18. päivä ja 18. luukku. Ja tänään me maistellaan Orbinkaa erilaisia joulukarkkeja. Orbin karkki. Keizon karkki. Missä menti. Ei avata ole. Kumpi se eka? Mä otan eka. Okei. Haju testi. Miten minulla? Siinä kuulta juuri. Tai Julia. Okei. Tuo on se potterin joulu, kun tuolla. Se on sama. Joo. Hyvä. Tässä on Orbi. Ja Keizou. Let's see. Missä se on? Niin. Promise? Joo. Vihreä puolustus. Sata vaan. Tässä on Orbille ja tässä on Keizou. Sanotaan se banaani, se vittu, mikä se on? Mä en tiedä sen nimeä, mutta se banaanimakuinen, se semmonen violetti. Mä sanotaan se. Tää on se kulttuurijuutusuklaa. Tää on Orbilla, tää on Keizou. Top-engeli. Pakko on. Se tulee yksi mitään hajotetaan. Tää on silleen uudottavaa. Niin. Lumiukko, mustikko. Sota prosta. No ei sitä mitään hajoa vielä. Se mäkin oikein varma, että on se mustikka. Lintuengeli. No, mä otan tuotteengeli. Mä en tajun, että voi syödä suklaata niin paljon. Aika. Salmea lumiukko. Se tosi tuli muistuttaa. Mä sanoin se. Jos Salmea voisi muistaa. Sano, niin, voi. Fuck. Onko mä sanon taas Suomi? Suomi, mikä onkaan. Pakko olla. Mä uskon, että se voi maistaa kaksi kertaa sanoa. Joo.
tosi joulu, mitä on se, se punainen patseli. Tää on vihreä kumma. Eikö tää ollu jotain vihreä kumma? Hyvää joulua.